Maalaa stressi pois. Valitse stressi ja se kuvaavat värit. Piirrä, maalaa, tuputtele stressiä ulos ja paperille. Kokeile erikokoisia papereita. Maalaa hyvä minäkuva. Tee oma kuva asioista, joissa olet hyvä. Kuvaa siihen vahvuuksiasi ja hyviä piirteitäsi. Vahvuuksia ovat myös tunteet, teot, ajatukset ja elämäntavat. Ehkä leivot suvun parhaat pikkupullat tai olet uskomattoman rauhallinen. Voit kuvata vahvuuksia myös symboleilla. Voimavihko. Kuljeta mukana voimavihkoa. Kirjoita siihen ajatuksia ja laita muistiin ilon aiheita ja hyvän mielen havaintoja. Kuulitko laulun, jossa oli kiva kertosää? Laita sekin ylös. Voit myös piirtää. Joskus myös suttaaminen, sykkyröiden piirtäminen tai asioiden luonnostelu rentouttaa päätä ja nollaa murheita. Valokuvat. Ota valokuvia sinut onnelliseksi tekevistä asioista. Luonto, ruoka, taide, lemmikkieläimet, rakkaat ihmiset, kauniit esineet. Voit myös kuvata sellaisen asian tai hetken, joka ilahduttaa sinua juuri nyt. Käytä hyvän mielen kuvia tietokoneen ja puhelimen näytöllä taustakuvina. Kenenkään ei tarvitse nähdä kuviasi. Voit myös teettää valokuvista printtejä tai tulostaa niitä ja laittaa seinälle töihin tai kotiin muistuttamaan merkityksellisistä hetkistä. Kirjoita kortti tai kirje. Kirjoita postikortti tai kirje, jota et edes aio lähettää. Jos joku ihminen tai asia harmittaa, kirjoita harmituksen tuntoja kortille tai kirjeeseen. Kirjoita ne raadollisimmatkin ajatukset. Voit lopuksi polttaa tai repiä kirjeen silpuksi. Musiikkimaalaus. Valitse jokin maali ja sivellin tai vaikka värillinen tussi. Asetu mukavaan asentoon, laita lempimusiikki soimaan. Liikuttele sivellintä tai kynää musiikin mukaan ja tunteita kuunnellen paperilla. Voit tehdä tätä myös silmät suljettuna. Yhdistä musiikki ja tanssi. Musiikki vaikuttaa meihin monella eri tavalla ja tasolla. Kroppa tahdistuu musiikin sykkeeseen ja olo rauhoittuu tai virkistyy riippuen siitä, minkälaista musiikki on tullut valinneeksi. Vaikutus on siis myös fysiologinen sen lisäksi, että musiikki auttaa säätelemään tunteita. Pistä voimabiisi soimaan ja tanssi sen mukana. Jos tilassa on muita, voit laittaa kuulokkeet päähän ja tanssia vaikka silmät kiinni. Musiikki vireystilan säätelyyn. Tee erilaisia soittolistoja vireystilan säätelyyn. Menevämpiä biisejä vireystilan nostoon, rauhallisempia rauhoittumiseen, lempivoimabiisejä myönteisten tunteiden herättämiseen. Mielen työhuone. Sulje silmät. Kuvittele sinulle mieleinen työhuone. Siellä sinulla on levollinen olo ja tyytyväinen, turvallinen mieli. Kuvittele, miltä se näyttää ja miten se on sisustettu. Onko siellä muita vai oletko yksin? Millainen rentoutumispaikka siellä on? Seinillä on valokuvia ja kunniakirjoja sinun onnistumisistasi. Mitä niissä lukee? Pöydälle olet tulostanut sähköposteja ystäviltä, tyytyväisiltä yhteistyökumppaneilta ja työkavereilta. Mitä he kirjoittavat? Kiitollisuuskävely. Lähde hyvin hitaasti kävelemään. Kiinnitä huomio jokaiseen askeleeseen. Miltä jalan laittaminen maahan tuntuu? Miltä jalkojen liike tuntuu? Aisti samalla ympäristöä. Ääniä, tuoksuja, tuntuja. Kun löydät sopivan rytmin, ota mukaan kiitos. Kiitä mielessäsi kaikkea kaunista, mitä näet. Kävele niin hitaasti, että ehdit havainnoida asioita ympärilläsi ja sanoa niille mielessäsi kiitos. Puhelin, etäpalaveri, piirustelu. Kun puhut puhelua, tai vaikka kuuntelet muiden esitystä etäpalaverissa, ota paperia ja kynä ja ala piirustella viivoja, muotoja, hahmoja, mitä mielesi juolahtaa. Tämä auttaa keskittymään.
Jääkaappirunous. Vietä luova tauko jääkaappirunouden parissa osoitteessa xangmille.itch/magneettirunous. Luovat sanat. Tee runo runobotilla osoitteesta yöstäjä/runorobotti.com.